Olen Ilkka Tykkyläinen, Pohjolavoima toimitusjohtaja ja viimeisen vuoden ja innokas täyssähköautoilija. Reija Oikkonen, Pohjolavoimalla ympäristöpäällikkönä ja työhön kuuluu myös vastuullisuus- ja ilmastoasiat. Sähköä ja energiaa tarvitaan nykyisin oikeastaan kaikessa, mitä teemme. Itse asiassa nyt katselee viimeisimpiä tiekarttaennusteita teollisuudessa, niin näyttää, että seuraavan 15 vuoden aikana sähkön kulutus nousee lähes 50%. Ja ilmastonmuutosta ajatellen, niin energialla on tärkeä rooli, eli kun teollisuus, liikenne ja palvelut sähköistyy, niin silloin merkitystä siinä sitten. Kyllä, kyllä. Mutta sitten, että kuinka hyvin me tiedetään, että mistä meidän sähkö ja energia tulee? Me tietysti energia-alalla tiedetään, mutta alan ulkopuoliset ihmiset, kuinka hyvin me laajemmin tiedetään, että mistä meidän sähkö tulee, millä se on tuotettu, mitkä ne ympäristövaikutukset on ja ennen kaikkea, mihin ollaan tulevaisuudessa menossa. Ja jos tiedettäisiin paremmin me kaikki, niin voitaisiin tehdä vastuullisempia päätöksiä sähkön ja energian kulutuksen suhteen ja myös sitten niin kuin päätökset sen tuotannon suhteenkin voi olla. Joo, niin. Tähän me kaivattaisiin ratkaisuja. Miten tätä tietoa saataisiin paremmin niin kuin jaettua ja vielä jaettua semmoisessa muodossa, että me kaikki se ymmärrettäisiin samalla tavalla. Ja sitten tietysti vielä, että siinä olisi joku liiketoiminta-ajatus, että joku olisi sitä tiedosta ja niin kuin varmasti olisi valmis maksamaan myös. Kyllä. Toivomme, että tiimit löytävät semmoisen vahvan yhdessä tekemisen meiningin ja rohkeita ennakkoluulottomia ratkaisuja. Uusia näkökulmia, jotain muuta, mitä me insinöörit perinteisesti mietimme, että saataisiin, asia koskee kuitenkin meitä kaikkia ja tähän me toivottaisiin niin kuin uusia rohkeita näkemyksiä ja ratkaisuja. Se on tärkeää siksi, että ilmastonmuutos on iso asia ja luonnon monimuotoisuus on toinen tekijä, mikä huolettaa ja olisi hyvä, että meillä on monimuotoinen luonto, joka sitten kestää myös sitä mahdollista ilmaston muuttumista. No ja sähkö ja energia ihan keskeisessä roolissa, paitsi ilmastonmuutoksessa, niin myös meidän kilpailukyvyn varmistamisessa. Ja sitten kolmantena asiana on itse asiassa vielä toimitusvarmuus. Eli meillä on tammikuussa kylmä pakkaspäivä ja myös silloin me halutaan toimia vastuullisesti ja varmistaa, että meidän talot on ja asunnot on lämpimät ja valoa riittää. Kaikkien. Energia on tärkeässä roolissa yhteiskunnassa ja sähkö sitten taas tärkeä ilmastonmuutoksen ratkaisussa. Ja ilmastonmuutoksen ratkaisu tarvii kaikkia tieteenaloja mukaan. Juuri näin. Ja tässä korostuu myös pitkäjänteinen päätöksenteko, eli poliittinen vaikuttaminen, ylipäätään viestintä. Ja sitten tietysti myös se tekniikka. Mutta halusin niin kuin tässä yhteydessä korostaa, että kaikki se muu kuin tekniikka on myös tässä niin kuin hyvin tärkeässä roolissa. Ja sitä kautta toivoisin, että kaikki lähdette mukaan tähän haasteeseen ja tuotte rohkeasti näkemyksiä ja kysymyksiä ja kommentteja meille.